maar en dan vermalaien zit. Suureidan eftit smiiksem stentymy palsiksemen jähtyvin tehevin alta. Leidin aventyr heimta heimaland. Ohtrepa treka. Oh. Etjit alta ajehrepietjit mer. Edan samen lautit mont merhasterkari enoky. Että etjit ohkan slagen. Että en ohkan slagen. Maaneftanen gildra. Bla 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 gildra. Soldres holdker vinky vilskunnan. Mertiman ymmerhaatlit hyydin kooni. Fu mekatiivin, mynt suutrepa ohkyrök. Maan fehta jarnstalfti. Fehta, strauka. Maan treje.